No hei, pitkästä aikaa. En ole tehnyt videoita. Olen keskittynyt omaan elämääni ja antautumiseen tielle, tieto, gnoosis, Jeesuksen sanoma. No ei siitä sen enempää. Olen kohta lähdössä täältä Rovaniemeltä pois ja keskittyä huhtikuuksi, vetää ihan somet kiinni ja keskittyä tutkimaan ja tekemään muistiinpanoja ja lukemaan. Kesälahden suunnalla. Pitää ajatella ihmiselle päivä kerrallaan. Eikö mulla ole ihanat sukat? Mä oon saanut nää yhdeltä videoiden katsojalta viime syksynä tuli postissa syntymäpäivälahjaksi. Kiitos. Ihanat. Mä oon käyttänyt näitä niin paljon, nämä on kulunut ja nytkin ne vaan kaipaisi pessua, mutta ne on ihanat, kun ne mahtuu talvikenkään. Sakrasukat. Mä ajattelin semmoisesta asiasta sanoa lyhyesti, mistä 2 vuotta sitten jo tein videon, eli henkisten piirien vaarat, nyt kun asioita on ollut paljon pinnalla. Ja tämä liittyy tähän, kun vuoden alussa, jos muistatte, vai oliko se vielä viime vuoden puolella, kun sanoin tämän vuoden energioista, tämä vuosi on tämä 8, eli vapaa flow, 8 on näin päin universumissa, te jotka katsotte minua, tiedätte sen jo. Vauraus, universumin vapaa flow, ja se virtaa vain, keskellähän on sydän, ja toinen puoli on vasen feminiini ja toinen puoli on maskuliini, ja sitten tämä vuosihan on sellainen, että kaikki on, mikä on minäksi tulemisen tiellä, niin se lähtee purkautumaan. Eli tämä on tosi voimakas vuosi. Ja ensi viikolla on kevätpäivän tasaus, josta alkaa uusi astrologinen vuosi. Ja huhtikuu, sen takia mä huhtikuuksi vetäydyn kaikesta survival moodista, ja missä valitettavasti olen edelleenkin joutunut elämään ja käyn isoa oppiläksyä edelleen tämän rahan ja menestyksen kanssa, niin mä vetäydyn. Eli se huhtikuu on tosi voimakas ja se elektrisoi, eli sähköistää meitä tosi voimakkaasti ja silloin voi tulla kundalini activations ja ne energiat on niin voimakkaat, että on sanottu, että tänä vuonna voi tulla mental illnesses, eli ihmisestä voi seota ja sitä niin helposti ensin ehkä ajattelee, että monet, jotka ei ole tavallaan henkisellä tiellä, jotka ei ole tietoisia niistä asioista, jotka ei ole kehittänyt omia energioitaan tai tietoisuutta, että ne niin kuin sekoo, koska jos meidän edestä aletaan hajottaa asioita, niin se on aika raju juttu. Mutta ne asiat, jotka hajoaa, niin ne kuuluu hajota. Niin se ei tarkoitakaan pelkästään, eikä niitä, jotka on unessa, niin niitä saatetaan herättää tosi rajusti. Mutta henkisen tien kulkijoissa ja hoitajissa ja energiahoitajissa ja valotyöntekijöissä on tosi paljon herkkiä ihmisiä. Ja herkät ihmiset on esimerkiksi psykoosiherkkiä. Niin tällä tavalla voi tapahtua sekoamista. Tosi monethan tästä on puhunut aikaisemmin, kun on henkisyyden 3 tasoa maasta sitten ne ylempiin sakroihin, niin tosi monet toimii sillä ylempien sakrojen tasolla ja ei ole niin maassa kiinni ja sen takia se maa on niin hirveän tärkeää minulle. Esimerkiksi neitsyt-ihmiselle, kun mulla se suhde maahan on voimakas ja tärkeä ja maan tuoksu keväällä aivan ihana, niin tietoisuus nousee maasta, että ei olla vaan täällä yläilmoissa. Niin semmoinen sananen siitä, että edelleen käyttäkää omaa intuitiota, laskeutukaa hengityksellä sydämeen ja tarkkailkaa aistein ja tutkikaa taustoja, jos käytte joissain energiahoidoissa. Ikuisuusaihe, mutta tosi tärkeä. Nyt entistä enemmän on tullut esille tällaisia tapauksia, jossa hoitaja toimii epäeettisesti. Osahan voi olla ihan huijareita, mutta mä en niinkään usko siihen, koska monet tekee tosi sydämellä, mutta kun näissä valotyöntekijöissä on tosi herkkiä ihmisiä,
niin herkät ihmiset on myös niin kuin herkkiä, esimerkiksi psykoosiherkkiä. Ja nyt on paljastunut yhdestä merkittävästä tunnetusta hahmosta, siis sellainen asia, ja mä en sano tässä sitä nimeä, koska kyse on hänen kohdallaan psykoosista. Ja se on iso ja surullinen juttu. Ja tässähän pitää muistaa semmoinen asia, että seuraajat tekee kultin, niin kuin olen aikaisemmin sanonut. Eli kellään ei ole niin kuin valtaa ja voimaa mihinkään, jos hänellä ei ole seuraajia. Eli kun tämä vuosi on tätä, mennään back to basics, kun tämä vuosi on tätä, että puhdistetaan sitä, mikä on I amnessin tiellä. Sehän on erityisesti oinasenergia, mihin me astutaan nyt sitten ensi viikolla. Eli se, että tietää kuka olen ja tietää miksi minä olen täällä ja tietää mikä minä olen ja mitä minä teen, niin se on vahvasti oinastulienergiaa. Mutta kaikilla ihmisillä ei ole suhdetta tähän omaan voimaan. Oinaan oppiläksyhän on oma voima, hänellä sitä on, mutta että hän ei käytä sitä taistelemalla. Mutta meistä kaikista, jotka käytte hoitajilla tai ottaa mitä tahansa valmennuksia tai juttuja somesta, henkisiltä palvelun tarjoajilta, koska se on myös erittäin suuri business, niin tarvitko sinä sitä? Meidän oma vastuuhan on omien energioiden puhdistaminen. Ja sitten hyvä energiahoitaja totta kai on hyvä siinä tukemaan sitä sun omaa työtä ja omaa puhdistusta, mutta kukaan yksin ulkopuolelta ei tule koskaan poistaa tai puhdistaa jotakin asiaa sinusta pois. Ja tämä on jotenkin semmoinen, että sitä pitää aina sanoa. Guruhan tarkoittaa opettajaa, ja se guru, mitä esimerkiksi kundalini-joukassa kutsutaan, niin guru on aina opettaja oman itsen sisällä, eli sun korkeampi voima, korkeampi itse tietää enemmän. Se on se ainoa guru, mitä minä esimerkiksi ohjatessani niin kuin opastan löytämään. Ja metodi ei ole semmoinen, mitä mä olisin itse keksinyt, vaan että mä oon vaan sen metodin kanava, niin kuin kundalini-jooga-opettaja on. Niin jos tulee yhtään siis sellaista pientäkään epäilystä, että tässä on nyt jotakin outoa, tai tapa, jolla hän puhuu, tai tässä on nyt joku outo, niin käänny ja kävele pois. Nyt on ilmennyt siis sellaisia, että yksi tämä juuri tunnettu hoitaja on siis ihan selkeästi, niin hän on niin kuin sairas. Että hän on niin kuin seonnut kansankielellä ja jotenkin itse uskoo niihin juttuihin, että jos sua aletaan pelottelemaan millään, se nyt on jo niin kuin ääriilmiö, että siitä pitäisi niin kuin tajuta, että jos joku tavalla uhkailee, että jos nyt et jatka tätä kurssia tai tätä koulutusta, niin sulla on pahat energiat ja jotakin, niin kävele ja käänny pois. Ihmisillä on tosi vahva ohjelmointi, se auktoriteettiuskovaisuus. Se on niin vahva ja syvällä meissä, että se on myös näissä henkisissä piireissä se vaara, että kun tuolla on joku, joka tietää, jos sä ihaillen katsot jotakin ihmistä, jotakin tyyppiä ja odotat, nyt hänen video tuli, voi että mä oon kaivannut, niin se on jo oman voiman ulkoistamista pois. Ja mitä enemmän käy ihminen tätä henkistä tietä, niin sitä enemmän tulee jättäneeksi pois asioita, jotka ei enää resonoi. Ei toi tyyppi, vaikka se on ihan kiva, se ei sano noilla videoilla enää mitään, mistä mä en itse tietäisi, no mä tiesin ton jo, niin ei tarvitse seurata. Ja mäkin olen jättänyt tosi paljon seuraamatta semmoisia ihmisiä. Suomessahan on tosi paljon kaikkea näitä sisällöntuottajia, että jos niihin käyttäisi aikansa, niin ei tällä ehtisi mitään muuta tekemäänkään kuin katsoa kaikkien haastatteluita ja podcasteja. Mutta että mitä ne antaa enää, jos tietää jo hirveästi asioista. Että ei ulkoista sitä omaa voimaa pois. Kaikki sen
ajan, minkä käyttää siihen ulkoa juttujen etsimiseen ja vahvistamiseen. Mä tiedän sen itse, että sitten ovat, joo, kyllä se on noin, yes. Eli vahvistaa sitä, minkä sä jo tiesit. Mutta entäs käyttäisit hyödyksesi sen oman itsesi kehittämiseen tai mikä tahansa se sun metodi on, sen, minkä sinä jo tiesit, eikä sille, että etsii aina niin kuin vahvistusta sille. Sehän on se vahvistusvinooma, että etsii sitä samanlaista, mitä jo tietää, niin sitten se on niin kuin, että jes, se jotenkin pönkittää henkistä ekoa. Mutta mitä siitä on hyötyä, kun sitten ovat, joo, kyllä mä ton tiesin jo. Vaan nyt, kun on entistä enemmän siis se aika, anteeksi, tämä nyt on jotenkin sekava video, mutta ei se ehkä haittaa. Niin, nyt kun on juuri se aika, että sen meidän meiksi tulemisen tieltä esteitä puretaan pois, niin vastuu siitä itselle, että alkaa tehdä niitä asioita. Ja sitä kaikkea valtaisaa tietoa, joka jo meillä on, joka jo sinulla on, niin käyttää sitä hyödyksi siihen omaan elämäänsä, eikä aina niiden vastausten tai vahvistusten etsimisen ulkopuolelta. Ja en tietenkään sano, että ei mitään pidä seurata. Että sitten ne, joista kokee, että se ylentää eikä alenna, eikä aiheuta pelkoa, eikä aiheuta inhoa, niin semmosia voi seurata, mistä kokee, että tämä tukee tätä mun tietä. Olipa se mun vanhat videot tai ihan kenen tahansa. Niin ne, jotka tukee sitä sun omaa työskentelyä tai tietä, niin totta kai semmoisia seurata. Mäkin nyt kun on täällä pakkailemassa ja siivoilemassa, koska lähdin täältä pois, niin silloin on aina hyvä hetki kuunnella noita. Mutta mulla on aika paljon, tai siis ei mulla ole aika paljon, mulla on tietyt, jota mä katon tai kuuntelen, niin Pam Gregory on, jota mä katon, ja sitten muutama ulkolaisia podcasteja, jotka enemmän sitten liittyy esimerkiksi terveyteen. Mutta Pam Gregorylla on tosi hyviä haastatteluja ja se on niin kuin mun mielipide. Mutta sä löydät sen sun oman. Niin kannattaa niin kuin katsoa sitä, mihin kiinnittyy. Koska kun me kiinnitymme johonkin, me annamme energian sille pendulumille, pendulum on se energiapyörre. Eli jos sä katot uutisia, vaikka sä tietäisitkin, että joo, toi ei totta ja toi valehtelee, niin sä yhdistyt siihen. Varsinkin jos sä närkästyt siitä, eli triggeröidyt siitä, mitä on telkkarissa. Sä annat energiaa sinne energiapyörteelle, ja mehän värähtelemme tätä energiaa niin kuin ulospäin, niin me valitaan se itse, mihin energiapyörteeseen me kiinnitytään, ja meidän ei pitäisi kiinnittyä mihinkään, vaan meidän pitäisi olla tämä puhdas aura ulospäin. Se on totta kai haaste tällä ihmisyyden tiellä, että se ei ole niin kauhean helppoa, mutta tieten tahtoin ei kiinnittyä niihin, kun nyt puhutaan vaikka loisista ja syyhyistä ja mistä kaikista asioista täällä nykyään puhutaankaan, kun mä en kato uutisia, niin aina kun kiinnittyy johonkin, niin sä annat energian sille. Ja nyt kun palataan taas takaisin näihin energiahoitajiin, niin se on todellakin tosi tärkeä asia, että kukaan ulkopuolelta ei paranna sinua. Sä oot itse vastuussa omista energioista. Ja se on itselle myös niin kuin oppiläksy se. Sehän on juurikin oman voiman ja oman arvostelukyvyn puutteen oppiläksy, jos on niin kuin mennyt johonkin, tavallaan langennut johonkin, joka paljastuukin vaikka huijariksi. Mutta tämä ei soimata itseään, vaan hyväksyä se, ja se on niin kuin oppiläksy ja jatkaa eteenpäin. Ja se on taas niin kuin, että hei, kiitos, mä en tarvitse tätä mihinkään. Sitä voi onnitella itseä, että mä havahduin tähän. Meille varmaan tulee näinä uusina aikoina tosi paljon sellaisia herätyksiä. Mistä Päivi Kaskimäkikin puhuu, että kaikki henkisyydenkin jutut, niin monet niin kuin murtuu, ja se todellakin se, mikä on meidän oman kirkkaan I amnesin minä-olemuksen tiellä, niin niitä puretaan radikaalisestikin voidaan purkaa tänä vuonna pois. Niin ei syyttää itseään, jos on langennut tavallaan johonkin, vaan niin kuin, että kiitos, että mä havahduin tähän ja nyt mä niin kuin huomaan, että mä en tarvitse tätä, että
mä pystyn tekemään tämän niin kuin ihan itse. Eli tosi paljon vaaditaan sitä. Hieman monet puhuu aina siitä, että kuuntele sun omaa sydäntä, mutta kun se ei ole niin yksinkertaista. Ja sitten se, että kyllähän ihmisillä voi olla tosi paljon hyvää tietoa, mutta jokainen myös niistä hoitajista on semmoinen inhimillinen ihmisolento. Ja sitten varsinkin tosiaan, kun valotyöntekijöissä on paljon herkkiä ihmisiä, niin siellä voi tapahtua sekoamisia. Ja se todella on sanottu siis tästä vuodesta, että mental illnesses, eli sekoamisia tapahtuu. Ja se voi hyvinkin tarkoittaa näitä herkkiä valoihmisiä. Ja se on läksy myöskin heille, että oman voiman ja oman itsen vuosi. Tämä mulle on sillä tavalla vieras, kun mä en juuri käytä mitään energiahoitoja, paitsi joskus, koska mulla on se metodi jokapäiväinen, että mä teen töitä omien energioiden ja itsen kanssa. Me ollaan itse vastuussa siitä. Niin tämä on ihan nyt niin kuin ilmiö. Ja Päivi Kaskinmäki puhui just tästä valotyöntekijöiden vastuussa edellisellä videolla. Hänellä oli tosi hyvä video, sen voi katsoa, jos et ole vielä nähnyt. Niin ajatus siitä, että tarviinko mä tätä? Intuitio, jos on yksikään siis semmoinen merkki, että tässä on jotain outoa, niin luota sun intuitioon ja käänny pois. Mutta sitten esimerkiksi tässä tapauksessa tämä yksi henkilö, niin hän on selvästi niin kuin sairas, niin sitten se myöskään se semmoinen niin kuin mustamaalaaminenhan ei auta mitään, mutta suora, rehellinen palaute, kurkkusakra auki, ja sitten sanoo ja laittaa viesti, että nyt pysähy, että sä tarvit ehkä hoitoa. Näin mä suosittelisin tekemään, jos teille kellekään on käynyt näin. Ja sitten tästä, en tiennyt tästäkään asiasta mitään, kun en käytä tuommoisia enkä seuraa, mutta sitten sain tietää siitä auratransformaatiojutusta, ja sehän siis ihan järjellä, kun nyt ajattelee, että siitä sanotaan, että se tehdään kerran ja se on peruuttamaton, niin pitäisi herätyskellojen soida, että niin kuin, mitä ja sitten se, että me ollaan myös itse vastuussa siitä meidän aurasta, koska aura on kahdensuuntainen, mitä me annetaan ulos, sitä me saadaan vastaan, niin me ollaan, ja se aura on tässä kehossa oleva viimeinen sakra tässä ympärille, ja siihen vaikuttaa kaikki meidän sakrat. Eli jos aura on rikki, niin silloin sun pitää tehdä omien sakrojen kanssa, eli rauhasten, eli sun ihan fyysisen kehon kanssa töitä, että sun aura paranee. Niin järkeä päähän, ja teillä varmaan onkin kaikilla, ketkä tätä katsotte, mutta sitä kannattaa sanoa muille ihmisille, jotka on tavallaan niin kuin vastaheränneitä tai vasta on löytäneet tämmöiset energiahoidot, niin sielläkin on kaikenlaista. Ihan sama kuin sä tilaat putkimiehen, mutta toinen putkimies tekee ihan paskat liitännät ja toinen on huippuammattilainen, niin se on tälläkin puolella. Mutta sitten se pitää muistaa tietenkin, että jos siellä on muutama, joilla menee yli ja jotka sekoo tai jotain todella kummallista tapahtuu, niin se ei suinkaan tarkoita, että kaikki olisi, vaan siellä on tosi paljon ammattilaisia ja hyviä, ja kannattaa katsoa niitä palautteita, hoidon palautteita ja katsoa keskustelupalstoilta viestiä, jos on muiltakin kuin siltä omalta nettisivulta. Sieltähän aina löytyy vain kaikki kehut sieltä omalta nettisivulta. Ja sitten minäpä niputan nyt tähän samaan kohtaan, mistä en puhunut tässä aiemmin, niin sitten nämä Jeesus-uskovaisuus, dogmisuuden löytäneet niin kuin henkiset tyypit, niin sehän on myös niin kuin pikkusen tähän samaan kategoriaan, koska sekin on sekoamista minun mielestä. niin. Toi vielä, että jos joku pyytää isoja rahoja, niin jotakin niin kuin mättää, että sittenkin tämä ihminen on, mikä nyt selkeästi oli sairastunut psykoosiin, niin hirveitä summia pyytää joistain koulutuksesta, ja sitten jos siellä on pikkusen kanssa semmoista uhkailun makua tai muuta, niin käänny
pois. Se sun oma opekuru on siellä sisällä, se ei ole ulkopuolella ikinä. Ja sitten tuosta auratransformaatiosta vielä se, että siitä sanotaan, että se on tavallaan valotyöntekijöihin syötetty virus, joka on tavallaan tämän läränän tämmöinen henkinen vastine, että se tavallaan syöttää siihen semmoisen ohjelmoinnin, joka on tavallaan niin kuin syötetty henkinen virus siis. Ja sitten sanotaan, että valotyöntekijät itse ja hoitajat, jotka on käynyt tässä auratransformaatiossa, niin semmoiselle ei kannattaisi mennä. No tähänkin liittyen on siis 2 eri koulukuntaa, siis se, että pystyykö joku toinen syöttää ulkopuolelta suhun asioita tai ei, tai entiteettejä, niin tässähän on tämmöinen siis juttu, että jos sä päästät ne läpi, jos sä luotat jonkun toisen hoitoon, eikä sulla siinä semmoinen sisäinen suojelumekanismi ei toimi, kun sä sydän auki meet siihen ja luotat siihen, niin se toinen pystyy tiedostaen tai tiedostamatta siirtämään esimerkiksi omia demonejaan sinuun, jotka on siis pelkoja. Demonit ovat pelkoja ja ne on aivolisäkkeissä. Se ei ole mitään sen kummempaa. Ja ne pystyy tietenkin sit poistamaan. Mutta jos meillä on niinku oma suojaus ja oma voima, niin ei ne pääse menemään meihin. Se riittyy nimenomaan siitä auran kunnosta. Että pääseekö siitä aurasta ne läpi vai ei. Niin voi olla, että jotkut siis, mä uskon, että siis todella minimaalisen pieni määrä on semmoisia, jotka tietoisesti syöttäisi mitään pahoja energioita toiseen, mutta se voi tapahtua tiedostamatta, koska siinä hoitotilanteessa täytyy olla tosi sydämen tilassa, koska se on ihan siis tutkittu asia metodista riippumatta, mikä on se, joka parantaa, olipa se metodi mitä tahansa, energiahoitometodeja on vaikka kuinka paljon, niin se on aina rakkaus, eli puhdas rakkaus, sydämestä tuleva rakkaus. Ja jos siinä itse on pelon tilassa, kaikilla ihmisillä, hoitajatkin on ihmisiä, niillä on kaikenlaista, niin se saattaa olla niin, että hän tiedostamatta voisi syöttää niitä omia demonejaan, omia jotakin ympärillä olevia entiteettejä toiseen ihmiseen. Mutta jos sulla on omat suojat ja oma voima ja vahva aura, niin ei ne mene sinuun. Mutta sekä hoidoissa käyvissä on tosi herkkiä ihmisiä ja monet saattaa mennä hoitoon just hyvin haavoittuvalla hetkellä. Voi olla tapahtunut kaikenlaista, silloin aurassa on aukkoja. Ja sitten myös ne hoitajat voi olla niin kuin tosi herkkiä, eikä moni edes välttämättä, niin kuin tiedät, se tapahtuu tiedostamatta, että tunkeutuu toisen energiakenttään. Niin nämä kaikki sellaiset asiat, energiat ja nämä henget ja näin, nyt kun on tosi paljon vastaheränneitä ja uushenkisyyden, kaikki nämä niin kuin markkinat on tosi suuret ja mä oon siitä Natural High Healing Festivaalista puhunut silloin, taisi olla 3 vuotta sitten, aika menee kauhean nopeasti. Niin siellähän on kaikenlaista ja näillä markkinoilla on kaikenlaista. Ja vaikka ihmiset tekisivät niin kuin sydämestään, mutta ne voi, niin kuin, kun joku ajattelee auktoriteettina jotain workshopin pitäjää, niin se voi myös henkistä tietoa sanoa ihan mitä tahansa paskaa, jota mä oon itse niin kuin kuullut. Vanhoilla videoilla on niistä kertonut, sitten mä oon marssinut niin kuin pois, että ei vittu tämmöistä jaksa kuunnella. Niin tässä erityisesti olkaa tietoisia tässä asiassa. Ja sitä kannattaa sanoa muille. Ja sitten kun monet suosittelee jollekin toiselle jotakin energiahoitajaa, niin joka niin kuin saa suositella ja saa sanoa, että tämä toimii mulle ja näin. Mutta ainahan kannattaa siis sanoa, että se itse löytää sen, mikä hänelle sopii, koska opettajahin ilmestyy aina, kun oppilas on valmis. Mutta nyt erityisesti, eli me ollaan tänään 8 vuonna menossa kohti tätä meidän luoja-energiaa. Kaikki, mikä on I-amnessin tiellä, niin sitä poistetaan. Niin siihen minun mielestä nyt kannattaa siihen panostaa, että itse
rakentaa. Ja minä olen se luoja-energia ja minä rakennan. Ja meillä kaikilla on esteitä. Ja itsetyöskentely on se A ja O. Ja sitten kun löytyy niin kuin joku, joka resonoi, ja jos tuntuu niin kuin hyvältä ja jos sä luotat siihen, niin se voi tukea sun työtä. Mutta se pelastus ei ole ikinä siellä ulkopuolella. Mikään määrä yksisarvisia ei korvaa omaa työtämme. Sellaista vähän sekavaa selitystä, mutta sait ehkä sitä jotakin kiinni, niin mä itse nyt päätin sen, koska mulla on ollut siis tosi survival modea tää talvi edelleen ja aika vaikea se viime vuosi, niin antautua sille, että mä nyt niin kuin vetäydyn tutkimaan ja lukee ja kirjoittaa ja rakentaa niin kuin sitä asiaa, missä mä oon hyvä ja mitä mä rakastan ja mikä tuo mulle niin kuin hyvää. Mutta samaan aikaan pitää tietenkin jollakin keinoilla varmistaa aina toimeentulo ja näin. Niin ulkoa ei ole tullut vastaus koskaan mullakaan näihin. Pitkä tie on tämän asian kanssa yli 50 vuotta nyt ja siitä asti kun on ollut tietoinen, eli mistä on kyse 5 vuotta. Niin ulkoa ei ole tullut vastaus, vaikka on rukoillut, on kysynyt. Jotakin aina pieniä tiedon hippusia voi saada joltain näkijältä tai jotain, mutta sekin on, sä teet itse sen työn sun omien energioiden kanssa. Niin mä päätin nyt ihan tosiaan huhtikuuksi vetäytyä somesta ja muualta ja lähteä rakentamaan sitä omaa. 9% on akku jäljellä, niin nyt kannattaa lopettaa. Ihanaa tulevaa uutta astrologisen vuoden alkua. Ja se on voimakas vuosi. Jalat maassa, yhdisty elementteihin, luontoon, maadoitu, keskity omaan keskukseen. Eikä niinkään sieltä ulkopuolelta hakea niitä juttuja. Kiitos.